Se on klaava. Viime viikolla Radio Suomen viikon luontoäänenä oli punarinta. Nyt ornitologian tohtori Kari Kona esittelee tämän viikon luontoäänen muutosvastarinnan. Meille kaikille tuttu ympäri vuoden Suomessa esiintyvä arkinen jurputtaja on tietenkin muutosvastarinta, konservatiivikus, konservatiivikus. Muutosvastarinta viihtyy vanhoissa poteroissa, joihin se kaivautuu mahdollisimman syvälle. Tavalliselle luonnon kuluttajalle muutosvastarinta näyttäytyy tavallisesti silloin, kun se kuulee jonkin uudistuksen tai organisaatiomuutoksen lähestyvän. Muutosvastarinnan aistit ovat erittäin herkät. Tutkimuksissa on käynyt ilmi, että se pystyy havaitsemaan lähestyvän organisaatiomuutoksen jopa 200 metrin etäisyydeltä. Lintumaailman oudon linnun muutosvastarinnassa tekee se, että se ei itse muni, vaan antaa muiden munia ja ilkkuu itse vieressä. Seuraavaksi kuulemme täysikasvuisen urosmuutosvastarinnan iloista jurputusta keväisessä organisaatiossa. Ei käy, ei käy, ei käy! Ei tule onnistumaan! Ei tule onnistumaan! Ei tule onnistumaan!